Niin nouse ylös. Nää sit tunikan. Olla ihmisten ilmoilla, niin mietitään täällä. Ai, sä oot ihana mies! Sä oot se jätkä! Ai, sulla on se ihana koira! Mä oon rakastanut sua aina. No kiva, kiva. Ja mä en mietä... Perkele! Sä oot ihana jätkä! Älä nyt. Ei nyt halua, nyt ei halua. Enää. Anna pusu sille. Saatahan vaan mamma kyytti, kun kertaa oot saanutkin tuommas. Terveisistä nyt. No niin, laita tyttö kyytiin. Mä en kuulta! Sekin on siihen! Meihän nyt on niin ihana. Ei nyt hyppää, siinä ihan oikein. Se kaapet tulee vielä raskasta. No niin, nosta nyt jalkas sinne. Joo joo. Jos mä veikkäsin. Mene nyt. Mene nyt tuonne kiltti. Vittu, mulla on aika hanskeet.